Terve. Tehdäänpä tällä kertaa sellainen pikkainen, miksi kertaa sanotaanko tähän aikaan syö illallinen. Ja sellainen helppo. Tämä on sellainen joka miehen harrastelija syöjän haaste sillä, että mä en haastan ainakin tuon Helka ja Pesamme, jos näitä saa jostain. Mä en tiedä mistä kaupasta ne on tullut, kun mä oon sen kerenvääntäjä toi mulle sanoi, että kun pystyy karkit syömään, niin jos vähän toi hauikses kasvais, kun saa proteiinia. No joo, katsotaan. Mutta tässä on 2,7 kiloa valkoisia papuja. Sen tähden, kun näissä oli tosi paljon vähemmän suolaa kuin näissä mustit pavuissa. Että ja tää on tomaattikastikkeessa ja tässä on 2,7 kiloa yhteensä. Katsotaan sitten mahtuuko se tohon. Että ei muuta kuin ruumiilliseen työhön. En tiedä sitten kyllä miltä nämä pavut maistuu, mutta tässä on aika hepposta lientävää, olisiko tämä tarvinnut sekoittaa sitten. Enpäs tiedä, katsotaan mahtuuko se tuohon kuppiin. Kyllä nyt tässä käy huonosti varmaan. Joo, just ja just maattu hyvää. Pääsee vähemmällä tiskillä. Joo. Se oli siinä. En tiedä sitten kuinka kauan tuossa menee. Joo, arvaisikö tässä sekoittaa, ettei kauheasti läikyttäisi. Tonkin voi tuolta laittaa tonne. Joo. Ne on aika hyvän näköisiä kyllä. Ja, mutta aika laihaa toi tomaattikastike. Mun mielestä mä odotin noista paksua myös. En tiedä sitten kauan, että se menee aikaa, mutta pistetään tuosta nyt kello käymään. Mä laitan sen johonkin tuohon, se voi tuosta näkyä. Mitähän siinä laittaisi alla? No ei mitään. Mä yritän tän syödä 2,7 kiloa, niin mun meni puoli tuntia kolmas kilo sitä perunasalaattia, mutta tämä on varmaan helpompaa, niin en tiedä. No yritän mä ainakin alle puolen tunnin tän syödä ja aika lähtee nyt. Tuossa on kuitenkin 21,6 grammaa suolaa, niin se on aika määrä loppujen lopuksi ihmiselle. Energiaa tuossa on 2790 kilokaloria ja hiilareita 486 kilokaloria, ettei siinä paljon. Tää olisi tainnut 2 kiloa ketsuppia vielä mukaan, niin sitten olisi oikein haaste. Pesamme vastasi siihen sitruunahaasteeseen kanssa ja hänellä oli 8 isoa sitruunaa. Mikä paino varmaan saman verran, mitä mä pystyin syömään, niin pistän tonne ylös linkin, niin katselkaa hänen videonsa, kuinka hänellä kävi siinä sitruunakisassa. Ihan mielenkiintoinen juttu. Helkahan vastasi kans siihen sitruunahaasteeseen. Olisiko ollut joskus silloin, kun tuli kisa tai joku juttu, se oli kuitenkin. Ja kattokaa kans Helkan videoa. Tässä on kans semmonen varmaan, mistä Helka tykkäis haasteena ihan. Ihan tolla ja toi määräkänä jo hirveä ja sais kuitenkin proteiinia.
Mutta ei toi tosiaan mitään sillä lailla kauhean pahaa, mutta vähän olisi odottanut, että olisi ollut enemmän tätä, tai toi ketsuppi niin kuin, tai ketsuppi niin, mikä toi tomaattikastike olisi ollut niin kuin pikkasen paksumpaa niin se, ja enemmän tomaattista. Tämä vetää jonkun 2,5 litraa, niin sen verran tässä on niin kuin litroissa. Yrittää vähän välttää, että ei tahdi vaatteitaan heti kohta. Tämä on ihan hyvä syötävä kyllä ja se on huono purukalusto, että sen puoleen. Ja ei toi mitään, jos tykkää herneistä ja tomaattikastikkeesta, niin ei toi kyllä, toi tuntuu semmoiselta, että välttämättä sitä hapankaalia mä en söisi kauhean mielelläni, mutta ei tohon kyllästy. Näin paljon vielä. Aika on mennyt 8 minuuttia kohta. Alkaa toi hiukan pyöriä kyllä suussa, että vaikka toi on sellaista kevyttä syötävää, tosta ei kuitenkaan tuu maha täyteen, että olisi se niin kuin siinä esteenä. Mutta kyllä se kuitenkin estettä vaatii, vaikka toi on tämmöistä liemevää. Tiemme vähän hommaa, mutta todella kyllä tota ihan pistelee, eikä tosta tule semmoinen maha täyteen kuin esimerkiksi perunasalaatista ainakaan tähän mennessä tullut. Kaikista äkkiämpää tämä tietysti olisi mennyt, kun olisi juonut tämän semmoisenaan. IMS-veloksin kanssa meillä on myös yksi haaste, missä tota, kun alkuus tuli väriä, kun tehtiin se maailman tulisin nuudelihaaste, niin sieltä tuli vääriä ja niistä ajateltiin sitten tehdä semmoinen, että kaikki soosit kasvut, ne ei ole väkevää, mutta terästetään niitä sitten tuolla silillä, semmoisella pikkasella punaisella sileillä, mitä kaupassa on. Maksaa jotain parikymppiä kiloja, niissä on se väkevyysaste 7 kaupan mukaan, kun niissä keltaisissa habanereissa on 10, mitkä on tosi väkeviä, mutta kyllä nämäkin on ihan... Ensimmäinen nenä niistä vasta, kyllä tämäkin nämä kaikki ruoka tekee sen. Noista ei varmaan tule kyllä hirveän huono olo, kun toi tuntuu ihan olevan semmoista... Tosi kevyttä vedettävää, että tuskin tulee mikään semmoinen kuin likeurikarkeista tuli. Mutta seuraavaksi mä lupasin sitten ensi viikolla julkaista, kun kommenteissa on toivottu, että syö kilo puuroa, niin mä teen sitten semmoisen omanlaiseni aamupuurovideon, missä on kilo puuroa plus sitten muuta, se jääköön yllätykseksi. En tarkoita mitään marjoja. No, siinä se on kippa tyhjänä. Ja suuki. Kolmetoista minuuttia 19 sekuntia, joo. Se meni kyllä suht nopeasti. Mä ajattelin, että tota söisi kauemmin, mutta... Toi oli sillä lailla hyvää. Siinä lopussa vähän alkoi tietysti tökkimään se. Mutta... Tää oli tässä ja... Aika nopeasti mä sen söin. Mä odotin, että kyllä sen ainakin yli 2, kun mä sanoin, että 1,5 tuntia, niin mä ajattelin, että 20 minuuttia. Mutta toi meni yllättävän nopeasti, mutta en mä sitä olisikö 10 minuuttia saanut vedettyä ainakaan näin treenaamaan, että mä näin ties sitten tota, että... Mutta tässä on hyvä haaste, semmoinen kyllä noita varmaan joka kaupasta tai ainakin uusista saa. Mä en tiedä, kun tosiaan mä en sitä itse ostanut, mutta
kertoilkaa nyt vähän kommenteissa sitten taas, mitä mieltä olette tästä. Ja kiitos kun katselitte ja kiitos tilaajille ja jakakaa kavereillenne, tilakkaa kanavani. Ja sitten taas palataan jossain kohtaa syömisasteiden parissa ja ei muuta kuin morjens!